Kuka? Robin, se on lepakkopuhelin. He tarvitsevat meitä. Oikea oivallus, Robin. Ryöstö. Missä? Äänilevymuseossa. Pyhä levylautanen. Mikä inhoittava juoni yhteiskuntaa vastaan. Tahtooko joku tuhota arvokkaimman osan kulttuuriamme? Kukaan muu ei voi nyt auttaa kuin... Lepakko luolaan, Robin. Kiinnitä turvavyösi. Käynnistän lepakkoauton. Ja niin voimakaksikko syöksyy vaaroihin pelastaakseen Gotham Cityn rauhaa rakastavat asukkaat julmien konnien juonilta. Mutta eivät aavista, mikä heitä odottaa. Keitä piileksii museon kaiutin kaappeihin kätkeytyneenä. Pelkäämättä vaaroja voimakaksikko ryntää ryöstöpaikalle. Toden totta. Kaikki kultalevyt on viety. Pyhä pihistys. Tämän takana voi olla vain nerokkaat rikolliset aivot. Tai useampia aivoja. Naulan kantaan, Robin. Konnien salaliitto. Miten alhaista. Kauheaa, mutta taas he ovat oikein. Mitä? Kaiutinlaatikoiden kankaat repeävät. 3 Katalinta superkonnaa ryntää esiin. Arvuuttaja, pingviini ja kissanainen. Voiko voimakaksikko heille mitään? Te kurjat alhaiset roistot. Tästä saatte. Nyt käännän päälle super yli ultra rautalankavahvistimen. Se alkaa sen rumpukallonne. Peitä korvasi, Robin. Pyhä kovaääninen. Konnilla on pumpulit korvissaan. Käykää päälle! Emme mahda heille mitään. Emme voi puolustautua kädet korvilla. Konnien katala juoni onnistuu. Voimakaksikko on jo köysissä. Käyttävätkö roistot nyt kissanaisen korkea jännite sähkökitaratuolia vai... Ei, tämä on kamalampaa. He raahavat Batmanin ja Robinin jättiläislevylautaselle. Nyt he käynnistävät sen. Levylautanen pyörii. Supertimanttineula lähestyy. Pian se leikkaa voimakaksikon viipaleiksi. Kuinka käy Batmanin ja Robinin? Onko tämä voimakaksikon loppu? Kuinka heidän käy? Muistatteko vielä, mitä on tapahtunut? Ryöstö Gotham Cityn levymuseossa. Kaikki kultalevyt varastettu. Konnat kaiutin kaapeissa. Voimakaksikko yllätetään. Levylautanen pyörii ja timanttineula lähestyy. Kuinka he selviävät tästä? Neula lähestyy, Batman. Onko tämä loppumme? Paina vyössäsi olevaa hyper-anttilevyjarrunappia. Juku, Batman. Olemme vapaat. Pian lepakkoautoon, Robin. Taas kiitää voimakaksikko Batmobiilissään ulvoen läpi Gotham Cityn. Super Bat-tutka johtaa heidät suoraan konnien piilopaikkaan vanhaan hylättyyn levyprässäämöön kaupungin ulkopuolella. Bat köysi tänne, Robin. Pyhä puluparvi. Menemmekö taas räystään kautta? Kuten 1000 kertaa ennenkin, voimakaksikko kiipeää pitkin pystysuoraa seinää, samalla kun 3 superkonnaamme on aikeissa sulattaa kultalevyt harkoiksi. Yhtäkkiä läpi kattoikkunan rysähtää 2 tummaa hahmoa, Batman ja ihmepoika Robin. Nyt ovat päivänne luetut.
Kaikki konnat makaavat lyötyinä maassa, kun poliisipäällikkö miehinen ryntää paikalle. Ehdimmekö ajoissa? Juuri parahiksi viedäksenne nämä kurjat superkonnat kaltereiden taakse. Minne he kuuluvatkin? Taas kerran on voimakaksikko tehnyt tyhjiksi konnien juonet, ja Gotham Cityn asukkaat saavat huokaista helpotuksesta. Kiitos, Batman ja Robin!